Moikka! Mä oon Emmiina. Me ollaan täällä mun kotona Kaarinassa ja mä oon just aloittamassa leipomaan. Mulla on tuolla ainekset valmiina tuollaista vegaanista banana bread kakkua varten, johon tulisi sitten täytteeksi suklaa ganache ja sit maapähkinävoi kerma ja sit vähän lisäksi tommosia karamellisoituja pekaanipähkinöitä. Eli tämmönen mun vähän oma kehittelemä resepti, tämmönen vegaaninen leivonta on mulle lähellä, kun mulla on nuorempana maitoallergia ja edelleen käytän paljon maidottomia tuotteita, niin siitä on tullut vähän inspiraatio nyt tähän leivontaan, niin pääsette mukaan katsomaan, että miten tää kakku valmistuu. No niin, mä oon tänne valmiiksi jo muussannut vähän banaania ja nyt mä laitan sitten loput nämä ainekset tänne joukkoon. Mulla on tapana käyttää mulle sellaisia tutuksi tulleita reseptejä, jotka mä oon todennut hyviksi ja sitten aina vähän tuunailla niitä tekemällä erilaisia täytteitä ja koristeita ja sitä kautta sit saada siihen vähän sitä vaikeutta ja makua lisää. Eli tää on nyt tosiaan semmonen Kanadan tuliainen, kun siellä asustelin ja sieltä sitten vähän oman makuun sopivaksi viritelty resepti. Ja tää on tosiaan nyt siitä kiva, että tähän lähdetään lisäilemään sitten näitä raaka-aineita ihan painon mukaan. Toki vois mittaillakin, mutta painon mukaan on helppo tehdä. Eli yksinkertaisista raaka-aineista hyvää on tässä kakussa se juttu. No niin, nyt olisi kakku valmis. Vaikka tää onkin banana bread idealla, niin tää on nyt kakun muotoon leivottu. Saan tähän sitten kivat koristelut tehtyä. Ja tää on siitä kiva resepti, että saa noi vanhaksi menevät banaanit myös hyödynnettyä. Eli tykkään tehdä sellaisia juttuja, joihin voi hyödyntää kaapista löytyviä ainesosia. No niin, täällä olisi nyt yhtä aikaa tuloillaan nämä paahdetut pekaanipähkinät. Tuohon mä alan lämmittää ganachea varten vähän kermaa ja tuolla on sitten jo suklaa valmiiksi pilkottuna. Hunaja odottaa tossa näiden karamellisoimista. Eli tästä sitten valmistuu täytteitä ja koristeita. No niin, sitten alkaa mun suosikkivaihe eli kokoaminen. Täällä on nyt valmiina kakku, joka on halkaistuna. Sitten täällä on täytteeksi tätä tämmöstä kermaa, missä on vähän maapähkinävoita ja turkkilaisjukurttia. Kaikki tietysti kaurapohjaisia. Sitten on noita karamellisoituja pekaanipähkinöitä ja sitten vähän ganachea. Ja nyt lähdetään kokoamaan.